Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herran Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Nonni! Vittu et karhu! Oi jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Kato. Ei jumalauta! Mulla on vaan kurmuskakko sormessa saatana ja syvää. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu!